Mua vaivaa PUD, kamala syndrooma, miten tästä parannutaan? Post-UMK depression! Kiitos, ihana, että katsot tämän videon ja ois niin täydellistä, jos sä myös tilaisit mun kanavan. Se nappi on tuossa alla, paina tilaa, peukuta ylös tai alas, reagoi, kysy, kommentoi, se olisi ihan parasta. Mut mä halusin tehdä nyt vaan ihan tällaisen nopean videon, missä käydään läpi, mitä pätkiä mulle on tarttunut tonne kännykkään talteen mahtavasta UMK:sta, joka oli viime viikonloppuna. Mä oon niin ylpeä, että mä oon saanut olla tässä tuotannossa mukana. Oi, kato! Wow! Mitä sä oot keksinyt Kristalle? Tässä on ohjaaja Juhis. President Kerro. Of Bailando. President of Bailando? No todellakin! No vitsi, tää arena on hieno. Tässä tulee niin makeeta. Tere, kuitas läheb? Hyvin menee. Ja katso, ketä täällä perukoilla on. Täällä on mun selostajakollegat. Eeva, Juhan, hei! Pitäisikö munkin olla tuolla? Melkein. Yes, no niin, hyvä. Nyt aloitetaan harjoitukset. UMK:ssa on ihan parasta se, että se tehdään hyvin. Tähän ohjelmaan oikeasti satsataan. Mä en tiedä Suomesta yhtään toista musiikkiohjelmaa, minkä lavaesityksiin laitettaisiin niin paljon paukkuja kuin UMK:ssa. Tää on mun ikioma salainen pesä. Tää on se juttu, mistä tykkään. Ja mä siis selostan. Mun koppiin kuuluu tietysti luurit. Tosta pitää painaa, kun mä puhun. Mä näen ulos menevän kuvan. Ja tietysti lavalle. Nyt ruvetaan harjoittelemaan! Olipa sitten kyseessä screenit, lavasteet, valot, asut, meikit. Voit sä vielä? Näytäs hei Lauri vielä. Toi on kaunis. Ihan upea. Just do it! Koreografia. Se kokonaisuus on hiotumpi, kun näkyy missään näissä musiikkikilpailuissa. Mikä on myös aivan mahtavaa on se, että tässä kilpailussa on uutta musiikkia. Voicessa, Idolsissa, X-Factoreissa lauletaan covereita. On aika paljon helpompaa mennä sinne laulamaan jotain Rihannaa, biisiä, jonka kaikki tietää, kun yrittää tehdä täysin uudesta kappaleesta ihmisille ensiheitolla kiinnostava. Sitten toisaalta on vain elämää. Siinäkin lauletaan covereita. Ei se synnytä aidosti uutta musiikkia. UMK:ssa synnytetään uutta musiikkia. Ja varmaan tämä on yksi haaste, minkä takia monet tunnetut artistit ei uskalla lähteä mukaan. Mutta tänä vuonna UMK:ssa oli ihan sairaan paljon mukana ykkösrivin musatuottajia ja tekijöitä, kuten esimerkiksi Jurek Reunamäki tai Nalle Ahlstedt. Tai nämä tyypit tulee vetämään mukanaan myös artisteja tulevaisuudessa, mutta mä en haluaisi, että tästä kilpailusta tulee vaan vanhojen tuttujen naamojen kisa, koska niitä on jo ihan tarpeeksi. Musta on aivan mahtavaa, että esimerkiksi meidän voittaja Norma John on kumminkin uusi nimi suurelle yleisölle, vaikka Leena ja Lasse onkin jo tosi kokeneita. Mutta näin me saadaan myös uusia nimiä Suomen artistitaivaalle. Luvassa on ihan mahtava viisukevät. Tää on vasta viisukuplan alku ja se on niin ihmisen parasta aikaa. Kaikki huipentuu toukokuussa Kiovaan, mihin mä lähden selostamaan viisuja Suomelle ja kiitos Yleisradio, mahtava UMK-tiimi, viisutiimi, että olen saanut tehdä töitä kanssanne ja meidän yhteinen taivaan vielä jatkuu. Olisi ihanaa kuulla sinulta vinkkejä siitä, millainen on hyvä viisuselostus, mitä toiveita on. Voit äänestää soittamalla tai tekstaamalla ruudussa näkyviin numeroihin tai netissä osoitteessa yle.fi kautta UMK kautta. Mitä te haluatte mun siellä tekevän? Kommentit alle, kiitos ja lupaan kyllä vastailla. Mutta hei, ihan pian nähdään! Sillä välin muista rakastaa itseäsi. Moikka! Thank you.